Moikka, tässä Jemina ja mulla on tänään tällainen Too Facedin huulikiilto, minkä pitäisi turvottaa huuli. Eli tällainen. Te olette varmaan jossain vaiheessa nähnyt TikTokissa tästä videoita. Tän pitäisi tehdä huulista sellaiset niinku tosi, ei nyt tosi isot, mutta isommat mitä ne on. Tää on siis tällaista ihan läpinäkyvää. Tuoksuu aika hyvälle. TikTokissa ihmiset on sanonut, että tää pistelee. Tää vielä ei ainakaan tunnu mitään. Tässä pakkauksessa lukee, että 5-10 minuuttia voi kestää sellaista pistelyä huulilla. Tää on ollut nyt kohta 2 minuuttia ja tässä tuntuu sellainen pieni pistely ja viileys huulilla. Mutta musta tuntuu, että mun huulet on mennyt ihan punaiseksi. Ja siitä mä en tykkää. Mä vihaan sitä, että kun mun huulet näyttää tosi punaisilta silloin, jos mulla on vaikka kauhea jono. Tää on nyt ollut 3:30 ja mun huulet alkaa olemaan tosi sellaiset arat, tai niitä pistelee koko ajan, niistä tuntuu sellainen outo viileä efekti. Mut mä silti epäilen, että tää ei toimi. Tää on ollut 4.5 minuuttia ja nyt pistelee. Musta tuntuu oikeesti, että tää toimii. Tai nyt kun mä katon mun huuliin, nää näyttää paljon isommilta, mitä ehkä normaalisti. Mutta nää on älyttömän punaiset. Nää tuntuu siltä, kun nää olis tosi rohtuneet. Tää on ollut nyt mulla kohta 7 minuuttia ja tässä alkaa laantumaan toi, että nää tähän ehkä tottuu tähän pistelyyn tai sit se ei enää pistele niin paljon. Mut mä voisin todeta lopputuloksena, että tää oikeesti toimii. Koska kun äsken mä katsoin niitä ennen kuvia, mä oon ehkä vähän shokissa siitä, että tää toimii, mutta mä en edelleenkään tykkää siitä, että toi huulikilto tekee tosi punaiset huulista. Ja ei tää siis tietenkään tee mun huulista sellaisen näköisiä, että mä oisin käynyt huulten täytössä. Mut kyllä mä sanoisin, että tää ainakin korostaa mun omia huulia. Et kyllä tää menee jatkoon, mut mä en tiedä, tuuks mä ostaan toista tällaista. Et mä käytän ehkä tän loppuun ja... Koska tää on aika inhottava tää pistely. Mut katsotaan sit, kun tää on ollut 10 minuuttia, että onko se mennyt kokonaan ohi. Nyt tää on ollut 10 minuuttia ja mun mielestä tässä ei enää tapahdu mitään muutosta, että nää on nyt niinku tässä nää huulet. Tässä kyllä on 10 minuutin jälkeen tuntuu tällainen pistely huulissa, joten se on vähän epämiellyttävää, mutta sitten toisaalta se tuntuu ihan kivalta. Mut hei, kiitos kun sä katsoit tämän videon. Toivottavasti me nähdään myös seuraavassa videossa. Mä teen tänne aina joka keskiviikko jonkun videon, joten nähdään silloin. Moikka!